nämä meidän niin kuin lähtökohdat nyt kaikista helpoimmat on, että tässä hangen keskellä ollaan treenailtu. Eikä pelejä, niin kuin, kilpailusjoitteluita ei ole ollut, mutta kyllä me ollaan saatu kuitenkin aika hyvin. Meillä on se onnellinen tilanne, että meillä on ollut yli 20 tervettä pelaajaa käytännössä koko ajan. Ja me ollaan pelattiin tuossa viime perjantaina, pelattiin sisäinen ihan totinen ottelu. Ja vähän peliaikaa lyhennettiin, mutta oli niin kuin todella kova kamppailu. Ja tietysti kaikki haluaa pelaa tuossa pelissä ja näitä niin kuin, mitään vapaa lippuja mä en ole jakanut tähän asti näihin peleihin, että pojat pelasivat kyllä hyvällä sykkeellä ja asenteella ja vastasiko siihen Veikkausliigaan, mutta ainakin kaksi hyvän tasosta Veikkausliigan joukkuetta oli vastakkain, mutta saatiin ihan hyvä semmoinen niin kuin jonkinlainen ottelutapahtuma ja sitten ollaan paljon pelattu pienpelejä ja kilpailtu ja totta kai tämä viikko on keskitytty taktisesti tähän, mitä tuossa hangen keskellä ollaan pystytty, mutta kyllä joukkuessa on niin kuin semmoinen hyvä meininki ja vähän semmoinen ehkä tai kovakin halu näyttää, koska niin kuin mihin pojakin tässä viittasi, niin kyllä me ehkä koettiin, että me oltaisiin sieltä välinistä voitu tai pitänytkin voitto ottaa ja oltiin aika isot osat pelistä, oltiin se parempi joukkue, mutta jäätiin tasapeliin, niin kyllä mä luulen, että meillä on kaikilla iso halu näyttää ja voittaa tämä viimeinen kotiottelu ja tietysti se on monelle meistä niin kuin vielä viimeinen kotiottelu kotiyleisö edessä, niin kyllä meillä on niin pelaajille kuin itsellekin, niin kyllä meillä on tosi kova halu jättää niin kuin voittoiset jäähyväiset. Joo, olemme totta kai, se pukeutuminen on tärkeää ja kyllähän se niin kuin vaikuttaa tietysti se niin kuin meidän taktisiin harjoituksiinkin paljon, että ei me olla tuolla nyt hirveästi opetettu ja pysäytelty, että me ollaan ehkä vähän normaali enemmän oltu tuolla videoita katsellessa ja sitten on niin kuin pelattu ja sitten kerätty siitä, niin kuin, että kun on valmistettu joukkue, että miten me puolustetaan tai hyökätään, niin me ollaan sitten klippien niistä klipeistä, mitä on harjoituksessa saatu, niin sitten käyty sitä meidän niin kuin annettuista palautetta ei niinkään kentälle. Että on se vaikuttanut kaikkeen tekemiseen, toki pukeutumiseen ja kuinka kauan ollaan ja se, että mitkä ne harjoitusten luonne on, että liikutaan aina paljon, että joskus taktisissa harjoituksissa vähän enemmän pysäytellään ja kerrotaan kovasti, että mitä pitäisi tehdä, mutta sitä ei ole nyt tehty, että on niin kuin oltu liikkeellä, että se on tietysti se olosuhteet aina niin kuin asettaa omat vaatimuksensa ja niihin pitää sopeutua. Ja mun mielestä hyvin ollaan sopeuduttu. Ja mä tänään viimeksi aamulla kehuin tuossa poikia siitä, että kuinka hyvin, että kyllä jotain murinaa oli, että miksei mulla harjoittelemassa sisällä ja muuta, mutta kun emme pelatakaan sisällä. Että ehkä tämä on meille kuitenkin suurempi etu, että me tuossa, koska se huominen kaikki ei nyt näytä ihan mitenkään hirveän lämpimältä, että että me ollaan totuttu kuitenkin ja toi pinta on tosi liukas, kun on lunta ja on kylmää, niin kyllä mä nyt oletan, että se voi olla meille jonkin moni jo sen normaalin kotiedun lisäksi se, että he ei edes käy tuossa ilmeisesti harjoittelemassakaan. Mutta joo, on siinä omat haasteensa, mutta hyvin ollaan selvitty ja niin kuin sanoin, niin tänään viimeksi pojille antanut kyllä iso hatunnosto, että ollaan joutu tämmöisessä olosuhteessa ollaan, niin ei ole kyllä ollut asenteesta moitteen sijaan, että hienoja ammattilaisia, hyviä työntekijöitä.